Moi. Mä erittelen tämmöseen, mä en tiedä, kun mun eno osti tämän, se antoi, itse asiassa antoi äitille. Äitille antoi semmoisen 10 pakkauksen ja äiti antoi mulle tämän toisen puolen. Ja tämmönen näin, super glue, niin kuin näette. Niin mä en tiedä, kun se sanoo että tätä pitää käyttää niin kuin hanskat kädessä laittaa ja liimata jotain. Mutta eihän mä tietenkään, mä ajattelin, että eihän se ole mitään normaalia poikkeavaa liimaa, että luvataan niinku kuukin taivaa tätä. Tai niinku, tiedätkö, luvataan, tiedätkö, tämmönen näin, että tällä voi liimata vaikka kuun vaikka Jupiterin kylkeen, se ikänä sitä voi, niinku tämmöset näin. Mutta mä kokeilin tuohon auton, mikä tuolla on, ja itse asiassa mä menen kohta näytän teille, mitä mä tarkoitan. Mennäänpä autoon. Ja puhelin tuosta mukaan. No niin, täällä autossa ollaan. Ja tämä oli se roikku täällä näin. Ja mä todellakin käytin tätä superglue. No hitto, se on väärinpäin sitä paitsi. Superglue. Onko se oikein päin? Nyt se on super glue. Tai se on niinku super glue oikein päin. Mutta tähän näin. Ja mä ajattelin, että se on ihan niinku paskapuhetta, että tuo on oikeesti hyvämpi liimaa. Ja mä niinku liimasin näin tähän näin. Ja liimaa muuten tuossa ulkopuolellakin. Ja se on aika karhea. Näin No niin, nyt puhelin. Minä tein YouTube-videota. Niin, anteeksi, mä puhun puhelimelle. Niin puhelin nyt, että voiko se pitää vaikka päästä kiinni vähän aikaa, kun mä teen YouTube-videosta. No niin, nyt jatkan. Niin, laitoin tätä superglueta. Joo, nyt se on oikein päin superglueta. Tuolla on niin liimapinta tuolla takana. Ja se oli mun mielestä siinä luki tartassa, että 3M. Ehkä se pitäisi olla pirun hyvä liimapinta ja näin. Ja mä sitten yksi kaveri tämä johtui tässä näin ja näin, ja sitten se johtui, kun istui siihen johtojen päälle, että tämä rikos vesi irti, tämä lähti irti. Ja mä hiiltynyt, mutta mä otin nokkiin sitten, että mä sanoin, että ei se mitään, että sen voi liimata, niin kuin voikin. Sitten mä muistin oliko se eilen? Joo, eilen mä muistin, että mulla on tämmöisiä superglue-pikkupakkauksia varmaan 10 kappaletta vielä. Niin mä sitten eilen kokeilin ja mä liimasin sen ja annoin olla, niin vittu, tää on kuule kovaa, on aivan sairaan kovaa. Niin kannatti kokeilla. Niin oikeesti voi mä otan selvää mistä tätä saa. Niin mä voin suositella ja laittaa tuonne YouTubeen vaikka tuohon, missä voi selittää jotain asioita, niin vaikka linkki tälle, jos mä löydän netistä tämä näin. Mulla on lompakossa kuitenkin näitä muutama varoilta, että voi tehdä joko järkevää tai jotain aivan järjetöntä. Ihan sama. Laitan tuonne takaisin tuonne noin, että pitää katsoa, että no ei se mitään haittaa vaikka kurkki aukeaa, kun siinä on se, no, korkki pitää, niinku, tiedätkö, napsasta tiedätkö se pinta pois, että se aukeaa. Tosi hyvä liima, suosittelen, mutta laitan vielä linkkiä tuohon alle, kun mä tiedän, että mistä sitä liimaa saa. Ja mun mielestä se ei ollut mun mielestä kallis, mitä mun eno sanoo. Tai siis yksi enoista, mun on kaksi vielä jäljellä, 3 osaa. No joo, niin en mä nyt sitä ampuu enempää. Mutta tuo on tosi hyvä näin, ja kun mulla oli tässä katossa ledivalo täällä näin. Ja tiedättekö että ne tippui välillä pois ja oli niinku tämmöisillä hito ruuveilla, ja mä tiedätkö kaikkia vauhdista laitoin teipillä kiinni ja ei ne pysynyt ja kaikkia. Nyt hittu kun rupesi ärsyttämään tiedätkö, että tässä on se avattu pakkaus tässä oikeastaan näin. Niin jos olisi silloin löytänyt ja muistanut silloin, että mulla on tämä superglue, niin mä olisin nuo ledi
nauhat tuota, mikä tuolla katossa on, niin laittanut tällä näin kiinni. Se olisi varmasti pysynyt. Mutta kun ei, kun tämä jälkiviisus on niin valtavan hienoa taas. Tuo pitää ottaa tuohon noin, tuota. Niin nyt on, ei vitsi. Täällä on muuten aakkosia. Aita on hyviä kuva. Aina mennään. Tuli muuten niin komia sininen auto, että mä oon muuten oikeesti unelmoinut sinisestä autosta. Se olisi kaikista paras mitä on, niin on sininen auto. Ja ei niinku vaadin sinne, vaan semmonen, ei tummakka sininen, mutta semmonen meren sininen tai niinku tämmönen sininen. Ja tuota, vaikka tämä sininen, tämä mikä tässä on, aivan parasta, olisi aivan parasta. Se on hyvä tämä. Mikä se sanoo, että viidakkoakkoset vai mikä hän ruvi? Mä tiedän. Ei voi mitään. Ei muista aina kaikkia. Hyvä. Ei saa kyllä puhua ruoka. Ei tää ruoka on tärkeä. Ei saa puhua ruoka sulta. Ei, tee ruokaa. Muuta, tämä ei ruokaa. Ja samalla katoo autoja ja minkälaisia menee. Kaikki on Jumala suikkeli, Samperi. Kaikki on uusia autoja. En yhtään tämä ikäistä autoa, mutta ei enää roksineita paljon näitä ole enää. Se on ihan totta. Ai vittu, tuo kartano hotelli Saari, niin oli kotisosukissa katsomassa. Miks mä koko ajan näitä Tampere-mässää? Hemmettiin nyt. Kenähän mut laitit tuonne? En tiedä. Komeat pelilasit. Pystykö mä pitää näiden similasiin päällä näitä? No arvoppa kahdesti. No ei. Ei voi mitään. Löysin johon, mikä mä kaipaankin. Tasku sanoo meikä manne. Mitähän mä nyt muuten äsken sanoin? Olen kyllä todella pahoillinen, mä sanoin väärin. Olen todella pahoillinen, oikeesti. Olen käsi sydämellä sanonut, että anteeksi. Mutta tuota. Semmoinen reissu tämä kertainen. Tuota video oli tämmönen. Ja kiitos äärimmäisen paljon, kun katsoit. Ja kiitos paljon, kun katsoit. Laittakaa semmonen YouTube-kanava seurataan, kun Rita kuvaa. Ja semmonen toinen on Hunsvotti. Laittakaa ne seurantaan. Kiitos paljon etukäteen. Siellä löytää paljon mielenkiintoisempaa videota kuin mulla. Mutta perässä tullaan jälkijunossa. Mutta jostain on aloitettava ja on jatkettava näitä videotekemistä. Niin kannattaa katsomassa. Ja löytyy vaikka mitä jännää. Mutta kiitos kun katsoit. Olkaa kuulolla.